Mä muistan lapsena, kun sen joulukalenterin sai, yleensä ehkä viikkoa tai paria ennen kuin sitä sai ruveta avaamaan, ja miten äärimmäisen jännittävää se oli se joulukalenteri. Ensin piti tutkia se iso kuva tietysti hyvin tarkkaan, että mitä siinä on. Ja piti tarkistaa, että siinä on kaikki luukut. Ei voi koskaan tietää, voi olla, että on jäänyt joku luukku puuttumaan, ei kyllä koskaan ollut. Ja sitten piti ruveta odottamaan, että niitä luukkuja sai avata. Joskus saattoi ehkä valoa vasten yrittää katsoa, että näkeekö niistä läpi jotakin, että mitä niissä luukuissa on. Ja sitten kun sen luukun sai avata, niin siellä oli kuva. Se oli se jännityksen aihe, oli se kuva. Ja sen takia mua vähän harmittaa, että nykyään on kaiken maailman suklaakalentereita tai sitten niistä tulee jotain muoviukkoja tai jotain, kun se yksinkertainen kuva on niin paljon enemmän, kun siinä kuvassa siinä se herättää tunteita, se synnyttää tarinoita, jotain sellaista, mitä joku suklaakarkki ei voi koskaan tehdä. Ja sen takia mun mielestä ei mitään hienompaa joulun odotuspuuhaa voi olla kuin semmoisen kuvakalenterin aukominen päivittäin. Hyvää joulun odotusta.